Torpin tänään video, entä jos hevosta saisi puhua. Ja siis mä oon Silver, ja tässä mua yritetään varmaan nyt ostaa, mutta mä en sitä suoda mulle. Niin. Mut ostetaan. Ja hirveä talvi meillä täällä on. Kirjaitse vielä tätä talvea, sä saat ihanan oivan oistajan. Joo, varmaan hoitaa mun. Varmaan ei pese mua. Moi, mä oon Sanna ja mä ostan tän. Ai itse. Vitsi, sori. Ei ollut tarkoitus. Minä moni. Joo, yritetään. Nyt menkää hienosti. Hei, rauha. Eikö niin jotain? Entäs hakastus? Mene vitsi. Mä en kaipaa teitä. Huhuu. Mä oon Jeesus. Eiku, onko mä Jeesus?